olen Markus Siitiä ja olen lappeenrantalainen liikunnanopettaja ja myös istun tuossa kaupunginvaltuustossa. Olen Jukan tuntenut jo useamman vuoden ja tiedän hänen arvonsa, tiedän mihin hän on kykenevä. Ja Jukka on ollut minun edustajani eduskunnassa viimeiset 4 vuotta ja todellakin toivon, että jatkaa seuraavat 4 vuotta ja kenties jopa sen jälkeen. Minä äänestän Jukkaa, äänestä sinäkin.